Moi. Hei ja kiitoksia paljon, kun pääsit tähän haastatteluun. Olen todella otettu siitä ja oli ihana käydä viime viikolla sinun luona syömässä. Kiitos. Kiitos. Mutta kertoisitko, kuka olet ja mistä tulet? Minä olen Rosina Rahman. Olin bangladesilainen. Minä tulin Suomen vuonna 2011. Minä olen ammattilainen kokki. Minun mies yritys pizzeria, Pizza King and Kebab. Ja olen ravintolatyössä. Minulla on 3 lasta, 3 poikaa. No. Kun olit Bangladesissa, niin olitko opiskelija vai olitko siellä töissä? Vai oliko myös yritys teillä jo siellä? Ei. Minä olen kotiin hoivu. Joo. Kotona. Joo. Kotona, Lasten kanssa. Joo. Joo. Tämä on Berta. Kun olet miehesi kanssa siinä pizzeriassa ollut, niin oletko kokenut jotakin suomalaisia säädöksiä ja lakeja ja näitä hankalaksi? Onko ne olleet vaikeita ymmärtää? Ei ole. Joo. Oletteko te saaneet apua joltakin paikalliselta, että pystytte kaikkien papereiden ja veroja ja muiden kanssa toimimaan? Joo, minä apulen hänen kanssa. Jos tilataan, online tilataan, minä asiakaspalvelu. Minä avustaja on hänelle, jos on iso tilauksia, minä avustan hänen kanssaan. Joo, mutta onko teitä autettu, kun yritys on ollut, niin onko teitä autettu esimerkiksi kaikissa paperitöissä? Joo. On. On. Ja onko hän ollut myös joku maahanmuuttaja vai onko hän ollut suomalainen, joka on auttanut? Suomalainen. Joo. Mutta sinun mielestä meillä ei ole liikaa säädöksiä ja lakeja. Joo. Että ne on helppo ymmärtää. Joo, helppo kaikki. Joo. Kiva kuulla. Monet yrittäjät sanovat, että on niin paljon säädöksiä ja kaikkia lakeja, että he eivät halua yrittää, koska on niin hankalaa. Joo, minustakin helppo, koska minä tiedän kaikki. Joo, hyvä. Oletteko te käyneet esimerkiksi, täällä Joensuussa esimerkiksi on tämmöinen Business Joensuu, joka auttaa yrittäjiä erilaisissa tilanteissa, niin oletteko te tarvinneet esimerkiksi heidän apua, kun teillä on ollut yritys? Anteeksi. Do I ask you in English? Suomeksi. Joo. Eli Business Joensuu, he ovat semmoinen kehitysyhtiö, jotka auttavat yrittäjiä ilmaiseksi. Niin oletteko te käyttäneet heidän apua ikinään? Joo. Olette? Olen, Joo. Missä asiassa te olette heitä käyttäneet? Mikä se tilanne on ollut? Minä aikaisemmin on harjoittelu. Se on miettimäinen päiväkoti. Joo. Toinen on Siitala ravintola. Toinen on Marsi ravintola. Minä on 2 kuukausia tai 3 kuukausia. Minä on harjoittelupaikassa siellä. Minä on toissa. Joo. Ja se kuului sinun kouluun? Joo. Okei. Joo, hienoa. Haluaisitko antaa jotain vinkkejä, millaista on olla yrittäjänä Suomessa, kun olet miehesi kanssa ollut siinä pizzeriassa, että onko jotain, jota haluaisit nimenomaan täällä Suomessa, jotka ajattelevat, että onko minusta siihen? Joo, minä ajattelen, on samakin, tämä on kaikki samakin Sinbad ja Iana Marketissa. Minä ajattelin sama yrittäjä, mutta minulla on pieni lapsi. Niin.
ei ole aika sopi. Ja. Siellä on tosi vaikea työtä. Kyllä. Mutta minä haluan. Ja. Tai Junsussa ei ole tämä bangladesilainen, tämä on vaatteet kauppa. Minä mietin, minä haluan tämä samanlainen vaatteet kauppa. Bangladesilainen. Joo. Ei ole. Ihana Jos unelma. on, Suomessa on, Junsussa on paljon bangladesilainen, paljon muslimi, koska ei ole samakin makua ruoka. Minä haluan samanlainen. Joo. Wow. Tiedätkö, onko muualla Suomen kaupungeissa semmoista vaatekauppaa? Joo, sinä tiedät. Helsingissä on. Joo, mutta ei täällä tavallaan niin kuin Itä-Suomessa. Jos ei ole halal ravintola, ei ole samakin bangladesilainen tai pakistanilainen tai irakilainen, ei ole halal food. Joo, niin. Minä mietin samanlainen haluaa ravintola. Että olisi halal. Ja halal food. Joo. Ihana unelma. Joo. No, oletteko huomanneet, että teitä olisi kohdeltu, esimerkiksi viranomaiset olisi eri tavalla kohdelleet teitä, koska olette maahanmuuttajataustaisia? Esimerkiksi jos on just omavalvontatarkastus tai verotusasioissa tai jossain tämmöisissä, vai oletteko saaneet samanlaista kohtelua? Kyllä. Joo. On pakko. Niin, se on hienoa kuulla. No, koska tämä hanke tekee nimenomaan tämmöistä digitaalista sisältöä oppimiseen, eli opetetaan hieman näistä säädöksistä ja tavoista ja näin poispäin, niin mitä mieltä sinä olisit, että luulisitko, että sinä oppisit myös niin kuin, vaikka semmoisen jonkun pelin kautta yrittäjyyttä tai jonkun oppimisalustan kautta tai appin kautta, niin olisiko se sinusta hyvä malli opettaa maahanmuuttajataustaista nimenomaan siihen yrittämiseen? Selvä. Oliko se haluaisitko sinä, tai oliko teillä esimerkiksi koulussa paljon? Joo, minä tukkasin tuolla samakin päiväkodissa. Joo. Kaikki lapset kanssa leikimässä, lapsia avustajia. Silloin minä tukkasin. Joo. Hyvä. Onko sinä haluaisit sen oman vaatekaupan tai oman halal-ravintolan, niin ajatteletko, että sinä itse laitat sen vai otatko vielä miehen mukaan vai hän saa tehdä pizzerian? Mutta hänellä ei ole aikaa. Joo. Hänellä ei ole aikaa. Niin. Jos minulla on pieni lapsi. Joo. Hyvä. Mutta minä mietin tämä myöhemmin. Niin, kyllä. Mutta se on hyvä olla unelmia. Joo, koska nyt tänään ei ole minulla hyvä. Minä haluan ostaa ruokaa, mutta ei ole ravintola. Halal food. Ei ole halal ruokaa. Niin, kyllä. Helsingissä on paljon. Joo. Onkohan Kuopiossa, tiedätkö? Kuopiossa minä en tiedä, mutta Kuopiossa on. Minun mielestäni. Joo, hyvä. Sitten haluan vielä yhden kysymyksen kysyä, että onko ollut mielestäsi helppoa myös se muiden yrittäjien kanssa? Oletteko miten paljon yhteistyöstä muiden yrittäjien kanssa täällä Joensuussa olleet? Vai onko teillä muita tuttavia, jotka ovat yrittäjiä? Se on yksi on bangladesilainen Taj Mahal, yksi on Sinet, yksi on Pizza Fiesta, yksi on Rosmarin. Joo. Minä tiedän, se on bangladesilainen. Joo, hyvä. Kiitos paljon haastattelusta. Kiitos. Ja paljon sinun ajasta.